Puhemies on turkulaisten oma yksityinen matkapuhelinketju. Palvelemme ammattitaidolla yli 20 vuoden kokemuksella sekä yksityis- että yritysasiakkaita. Puhemiesketjun toiminta-ajatus perustuu paikalliseen asiakaspalveluun, ammattitaitoiseen henkilökuntaan. Tarjoamme markkinoiden parhaat tuotteet, tuotemerkit. Toimipisteemme sijaitsevat Kaskenkadulla, Yliopistonkadulla sekä Itäkeskuksessa. Puhemiesketjun pääyhteistyökumppanit ovat teleoperaattori Elisa ja Saunalahti, joilta löytyy jokaisen tarpeisiin oikeanlainen liittymä. Matkapuhelinvalmistajat Nokia ja Doro ovat päämerkkejämme. Doro-tuoteperheestä löytyvät muun muassa selkeät, helppokäyttöiset senioripuhelimet. Yksilöllinen palvelumme hoitaa myös puhelimen asetukset kuntoon. Myymälöistämme löydät laajan valikoiman Nokian alkuperäisiä lisälaitteita ja puhelintarvikkeita. Puhemieheltä saat myös Acerin tietokoneet avaimet käteen -periaatteella. Tietokoneesi on kotona heti käyttövalmis. Kauttamme saat myös tarvittaessa käyttöönopastuksen sekä ongelmatilanteiden ratkaisupalvelut. Puhemies on erikoistunut palvelemaan kaikenkokoisia yrityksiä. Välitämme ratkaisuja maksupäätteistä mobiilivaihteisiin hyvällä sopimuksella. Meiltä saat juuri oikeat yrityksellisen sopivat Elisa-palvelut. Elisa maksupäätepalvelun, Elisa markkina-avaimen, Elisa huolenpiton, Elisa kanssakäymispalvelun. Soita tai varaa netistä aika liikkeeseemme, niin kartoitamme yrityksesi yksilölliset tarpeet. Sinun oma paikallinen ja palveleva puhemies.